auto saisi tuon luokituksen kuntoon, kun näin lähdetään liikkeelle. Ja S-Vaakunnan ralli vuosimallia 2017 on avattu. Kitomaan numerolla 1 täällä ulkoradalla. Ja lähdetään toiselle puolikkaalle ja vaikka tapahtuu näin ja sitten matka jatkuu siitä ja aina tämä katsotaan, kun kaksikko tulee maaliin. No, mä oon aika hyvin ja tullaan. Kaksikko tulee tässä ja näin ottaa Jari Ketomaa kilpailun kärkipaikan. Martina Samsonas, Barsan Mindaukaseksissa ja Mats Rinnes ja Pekka Salmela tässä kaksikossa. Ja näin lähdetään ja Salmela. Yeah.
tänä viikonloppuna täällä pikkuisen.